David. Halleluja. Kiitos Jeesus. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Se vata kaikkien. Sinä minun äitini. God wants to use you. Herra haluaa käyttää sinua. Hallelujah. Halleluja. God wants to use you. Herra haluaa käyttää sinua. Halleluja. With God all things are possible. Jumalalle kaikki There is on something in mahdollista. you. There is something in you. There is another thing in you. Sinussa on joku Which is godly. Hallelujah. Joku asettaa jumalallinen. That's thing in Jumala you. nostattaa niitä jumalallista asiaa People will sinussa. see you. Ihmiset näkevät sinut. Get healed in the name of Ja he Jesus. paranevat Jeesuksen People will nimessä. see you. Ihmiset näkevät And sinut. get answers in the name of Ja Jesus. saavat vastauksen God is Jeesuksen filling nimessä. you with answers of people. Jumala In the name täyttää of sinut Jesus. vastauksella Jeesuksen Hallelujah. In nimessä. the name of Halleluja. Jesus. May Jeesuksen God bless nimessä. you. Jumala Your sinut Holy koskee. Spirit from here. In the name of Sinne Jesus. voimassa täältä. I thank you, Jeesuksen Lord, nimessä. I give you glory, Lord. Holy, pyhänkään sinulle In the kunnian. name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Hallelujah, Jesus. Halleluja Jeesus. Se varataan Jeesus. Halleluja. Halleluja. Maa. God is touching you. Jumala kosketaan sinua. He has seen your tears. Hän on nähnyt sinut kyyneleesi. He has seen your tears. Hän on nähnyt kyyneleesi. Hallelujah. The joy of the Holy Spirit. He's joining you. He is touching you. In the name of Jesus. From today, whatever disease.